uudet lukutaidot kehittämishankkeissa. Ja sitten lähin kollegani on Sanna, joka voi esitellä myös itsensä. Hei vaan kaikille ja terveisiä Rovaniemeltä. Sanna Illikainen ja kehittäjä opettajana näissä samoissa hankkeissa. Tämä aikataulu on melko tiukka, niin mennään aika virkkaasti eteenpäin. Me valittiin tällainen monialaiset oppimiskokonaisuudet, joka ei sinällään ehkä ole ihan sellainen mediaseksikkäin aihe, aiheuttaa monenlaisia tunteita nyt sen jälkeen, kun ne tuli kouluille. Mutta siitä me lähdettiin, ja tässä koulutuksessa työpäivässä me halutaan vähän avata meidän pedagogista tausta-ajattelua, joka on rakentunut tämän lukuvuoden aikana, kun me ollaan työstetty näitä uudet lukutaidot, tavoitteita ja teemoja. Sitten me otetaan yksi tapausesimerkki tuollaisesta alakoulun tiedonalaa lähtöisestä oppimiskokonaisuudesta. Ja me oikeastaan käsitellään näitä mokkeja ja ilmiöitä ja tiedonalan lähtöisiä kokonaisuuksia aika lailla synonyymeinä, vaikka tietysti monialainen on se opetussuunnitelman ikään kuin virallinen termi, mutta niissä on hyvin lähellä se pedagoginen tausta-ajattelu ja niitä pystyy hyvin niin kuin rinnastamaan ja soveltamaan risti. Ja sitten käydään läpi tuollainen yläkoulun mokki, jossa sitten demotaan, että miten uudet lukutaidot voi siellä näkyä varsin luontevasti ja mielenkiintoisesti. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin pyytäisin teitä tuolla menti.comissa niin lyhyesti arvioimaan muutamia väittämiä, jotka ehkä johdattelee meitä tähän aiheeseen. Ja olisi mukava, jos muutama ehtisi käydä vastaamassa. Kun meillä tulee tosi paljon tässä, kun pitää näitä koulutuksia ja kohtaa opettajia, niin tietyllä tavalla osataan jo aika hyvin ennakoidakin, että minkälaisia asioita ihmisillä pyörii mielessä. Ja yksi sellainen, mikä me nähdään niin kuin hyvänä mahdollisuutena siihen, että uudet lukutaidot tavoitteet toteutuu, niin on tuo ilmiö ja tiedonalalähtöinen pedagogiikka. Ja mikäli sitä paljon koululla jo luontaisesti tehdään, niin sitten se tarkoittaa monesti, että myös monet laaja-alaiset tavoitteet ja uudet lukutaidot tavoitteet saattaa siellä jo toteutua. No, oppikirja oppimisen näkökulmasta, minkälainen rooli me niille annetaan, niin se ohjaa myös paljolti meidän ajattelua, koska siellä on niin paljon sisältöjä, että helposti tulee sellainen kiireen tuntu, jos se oppikirja ohjaa sitä lukuvuoden suunnittelua. Ja se ikään kuin, että mikä on se meidän suhde oppikirjaan, niin on taas keskeisessä roolissa siinä, että miten me nähdään myös laaja-alainen osaaminen ja uudet lukutaidot. Ja sitten monialaiset oppimiskokonaisuudet. Kukaanhan ei sano, että niitä tulisi olla vain yksi. Niitä tulee olla ainakin yksi. Ja sitten taas se, että jos me päästään sellaiseen rytmiin, että meillä onkin useampia, niin me ehkä aletaan eheyttää sitä vuosisuunnittelua sillä tavalla, että sitten niitä sisältöjäkin sitten enemmän siirtyy osaksi niitä mokkeja ja syntyy sellaisia aavistuksen ehyempiä kokonaisuuksia. Aika lailla tuolla keskiarvon molemmin puolin näyttää olevan, että meidän osallistujat on ihan kyllä hienoa, että voidaan olla sitä mieltä, että ainakin jonkin verran esimerkiksi ilmiötiedon alalähtöistä oppimista jo toteutetaan. Me yritetään Sannan kanssa vähän tuoda esille sellaisia asioita, että miksi ne olisi tosi hyödyllisiä. Tämän tänne taustalle voitte vastata sinne. Tai itse asiassa voisin kyllä. Joo. No, tehdään näin. Eli se jää sinne pyörimään. Pedagoginen tausta-ajattelu. Tämä ei ole varmaankaan täysin tarkka
kuvaaja, mutta kuvaa ehkä meidän sitä ajatusta siitä, että nykyisen opetussuunnitelman keskiössä on laaja-alainen osaaminen ja tietyllä tavalla ne tulevaisuustaidot. Ja tuolla reuna-alueella on sitten ihan puhtaat sisältötavoitteet, koska suurin osa sisältötavoitteista on sitten sidottu tähän laaja-alaisen osaamisen kontekstiin. Ja meidän ajattelussa uudet lukutaidot, osaamiskuvaukset, niin on monella tavalla osa laaja-alaista osaamista. Sieltä tulee se monilukutaito, TVT-osaaminen, mutta myös ihan tällaiset kulttuuriset ja ihmisenä kasvamisen näkökulmat. Mediahyvinvointi on vahvasti osa sitä. Ajattelun taidot, se kriittinen medialukutaito, niin nähdään, että monelta osin ihan kaikkiin niihin laaja-alaisiin tavoitteisiin niin osuu kuitenkin myös uudet lukutaidot. Ja sitten uudet lukutaidot on vähän myös ennakoinut jotain, mitä ei OPS-uudistajat aikanaan osannut edes ajatella. Nähdään, että tämä nykyinen opetussuunnitelma muodosti aika, tai se todennäköisesti perustui muutokselle oppimiskäsityksissä siinä, mikä on opettajan rooli ja mikä on oppijan rooli. Eli me nähdään, että opettaja on oppimisen asiantuntija, ei välttämättä enää opettamisen asiantuntija, vaan osaa ohjata sitä oppimisprosessia mahdollisimman monipuolisesti erilaisia kanavia käyttäen. Ja ne oppijat on myös oppiva yhteisö, ja se vuorovaikutus opettajan kanssa on molemmin suuntaista. Eli se ajatus, vaikka mikä tuossa aamulla, kun oltiin luokanopettajaopiskelijoiden luennolla, siitä, että opettajan pitäisi osata ne 1200 sientä ulkoa, kun mennään metsäretkelle, niin se ei ehkä kuulu enää tähän. Opettaja voi ihan reilusti myöntää, että en tiedä, mutta otetaan yhdessä selvä. Mitä tämä niin kuin konkretisoituisi, niin ihan yhden esimerkin kautta, jos otan Rovaniemen perusopetuksen opetussuunnitelma, niin viidennen luokan historiassa niin meillä on kolmella virkkeellä kuvattu kaikki sisältötavoitteet. No, jos me ihan sisältötavoitteiden pohjalta OPSiin lähettäisiin, niin ehkä meillä 2 tuntia hyvällä tuurilla voisi mennä, kun me nuo asiat käydään läpi. Eli just se, että me opitaan elämään, hengittämään, kokemaan niitä oppiaineita tämän laaja-alaisen spektrin kautta ja se, mitä siellä opetussuunnitelmassa oikeasti lukee, niin on tosi tärkeää, että me pystytään sitten olemaan myös armollisia siinä, että meidän ei tarvitse niitä kaikkia sisältöjä tankata, vaan me voidaan oppia niitä ikään kuin myös vaikka elämyksellisesti ja muut. Ja ihan arvioinnin ohjeistuskin ohjaa siihen, että ei edes voida arvioida sisältöjen muistamista, vaan meidän pitää miettiä sitten muita arvioitavia osa-alueita niiden laaja-alaisten tavoitteiden kontekstissa. Tuossa tuo Jarno oli täälläkin koulutuksessa, niin kiitos Jarno tästä ympyrästä, olen käyttänyt sitä monesti. Miten sitten uudet lukutaidot, jos ajatellaan taas konkretian tasolla, mennään sinne historian jaksoon, niin siellä on monenlaisia sellaisia tuottamiseen liittyviä juttuja. Siellä on noita TVT-taitoja, että voidaan käyttää sähköisiä oppimisympäristöjä, siellä tehdä yhteistoiminnallista oppimista, tutkiva työskentely, tiedonhaku, tuotetaan ja tulkitaan erilaisia mediasisältöjä ja tuotetaan vaikka Scratchilla joku animaatio, jossa viikingit kertovat siitä, että millaista oli muuttaa Islantiin, asetutaan siihen rooliin ja näin. Mutta keskeistä on se, että me ei myöskään hypätä täysillä siihen pelkkään teknologiajunaan. Totta kai tämä ympyrä kuvaa vaan niitä tavoitteita, mutta se on laajempi se viitekehys. Laaja-alainen osaaminen on paljon monipuolisempaakin ja siitä syystä nämä on loistava osa siellä, mutta sitten erityisesti osana tällaista ilmiöoppimista ja monialaisia oppimiskokonaisuuksia, niin myös nämä uudet lukutaidot, tavoitteet pääsee sitten kukoistamaan. Tässä vaiheessa annan Sannalle puheenvuoron. Mennään siihen alakoulun esimerkkiin. Yes. Eli nelosluokan toteutuneesta tämmöisestä
Mokistani esimerkki. Tähän on koonnut nyt tiedonlähtöisesti näitä opetussuunnitelman oppiainekohtaisia tavoitteita, joita kohti lähdettiin. Tämä Pohjoismaat on tietenkin tällä sisältö, mutta että mitä kaikkia tavoitteita siellä sitten otetaan huomioon, kun tätä projektia lähdetään toteuttamaan. Ja tässä opetussuunnitelman sitten lisäksi tai siellä sisältö nämä laaja-alaisen osaamisen kuvaukset, joita tähän projektiin valittiin. Ja sitten vielä kolmas semmoinen opettajan tuon peruspilari nykypäivänä, niin tämä uudet lukutaidot osaamiskuvauksia, niin sieltä ohjelmointiosaaminen valittiin tähän projektiin. Tuo ohjelmointi valikoituikin sillä tavalla, että haluttiin tehdä semmoinen projektiesimerkki siitä, että miten ohjelmointi voisi kulkea siellä pitkin projektia niin sellaisena välineenä, joka kuitenkin niin kuin auttaisi siinä niin muiden tavoitteiden toteutumisessa, mutta olisi tärkeä tavoite myös itsessään. Tässä on esimerkki, mitä kaikkea sitten voisi tämmöisessä projektissa tehdä. Mutta tässä nyt kaikkein tärkeintä oikeastaan tuolla noita tyhjiä lappuja puussa. Eli ne on sitä, että mitä kaikkea muuta. Niin kuin Ville-Juhani tuossa sanoi, että ei jätetä sitä sinne niin kuin suppeasti vaikka niiden osaamiskuvausten varaa, vaan sitten voi miettiä, että mitä kaikkea muuta vielä. Ja sitten kun opettaja omasta mielestään keksinyt kaikki, niin sitten lapset vielä kertoo, että mitä niille tuli mieleen, niin ne lisätään tietysti sitten sinne, että se oppilaiden osallisuus toteutuu. Mutta Pohjoismaat ja nuo edelliset tavoitteet, niin ne toteutuisi esimerkiksi tämmöisellä projektilla, jossa sitten voitaisiin tehdä kanvalla vaikka matkailumainoksia. Ja kun opetussuunnitelmassa sanotaan, että tiedon pitää olla ajankohtaista, siihen esimerkiksi ne oppikirjat pystyy vastaamaan, niin seurataan uutisia ja sieltä tietysti erityisesti niitä Pohjoismaita koskevia uutisia ja esimerkiksi sitten Yle Triplettiä ja lasten uutisia. Sitten esimerkiksi tuo PowerPoint-esityksiä, niin siinä tietysti sitä tiedonhakua, sitä sisältötietoa niistä Pohjoismaista. Tässä kohti opetussuunnitelma sanoo, että siellä on myöskin sisältöjä, joita tulee harjoitella ja joka on osana sitten arviointia, toisin kuin tuossa äskeisessä historiaesimerkissä. Niin sitten sitä opiskelijoiden etsimää tietoa ja siitä esittämää tietoa, niin voitaisiin esimerkiksi drillata tuommoisen blogetiin tämmöisen pelillisyyden avulla. Mutta tämä puu tässä ilmentämässä, että tämmöistä, niin kuin, että millaisella projektilla päästäisiin esimerkiksi sellaiseen tavoitteeseen, että sitten kun oppilailla on paljon jo näitä taitoja hallussa, niin miten hän voisi oppia olemaan niin aktiivinen siinä omassa oppimisessa, että pystyisi valitsemaan niitä välineitä, jotka kulloinkin aina parhaiten tukisi hänen omaa opiskeluaan. Ja toki sitten mielenkiinto myöskin ohjaa. No tässä ihan lyhyesti, että miten tietysti ensin sitten Pohjoismaat täytyy saada kartalle ja sitten oppilaat itselleen sopivalla tavalla siellä opiskelee pötkötellen tai istuen pöydän ääressä tai yksin tai yhdessä, mutta että sitä tiedonhakua ja siihen liittyviä taitoja harjoitellen. Ja sitten tässä tarkemmin siitä, että miten me lähdettiin, kun oppilaita kovasti nyt kiinnosti tämä ohjelmointi ja siihen liittyvät taidot, ja niin miten me lähdettiin sitä projektia toteuttamaan ja minkälaisia taitoja siellä oppi. Tuosta vielä jotenkin siitä puukuvasta, että sitten voisi tulla mieleen se, että enhän mä vaikka osaa. Että ei mulla itselläkään ole kaikki sovellukset niin kuin hallussa tai en mä osaa tämmöisiä ohjelmointihommia tehdä tai osaanko mä riittävän hyvin, niin semmoisia ei kannata missään nimessä juuttua, että siksihän meillä on tiimejä ja yhteistyökumppaneita. Ja itse tässä yhteistyökumppania pyysin tuolta Lumakeskus Lapista. Ja lisäksi tässä oli paljon oppijoita mukana. Kaikkien oppilaiden lisäksi oli itse siinä oppimassa sitten asiantuntijalta. Ja sitten meillä oli OPE-opiskelijoita, jotka sai sitten ohjausta ohjelmointiin. Ja he tekikin oppilaille sitten semmoisia mallikoodeja, jotka tuossakin kuvassa näkyy. Ja
sitten siihen opettajan arkeen, kun mennään, niin se luokka-arki on helposti sitä, että siellä joku oppilas menee erkkaan tai joku menee suomi toisena kielenä tunnille tai jotain muuta, että miten näistä projekteista saadaan ehjiä, niin esimerkiksi sillä tavalla, että inkluusion mukaisesti tuon se tuki sinne luokkaan ja tuki näihin projekteihin, että vaikka nämä on monialaisia, niin sieltähän löytyy aina ne oppiainekohtaiset tavoitteet, jossa voi sitten ihan senkin ainedidaktisesta näkökulmasta sitten vaikka erityisopettajasta oppilasta tukea osan näistä projekteja. Tässä oppilaat on tehnyt esimerkiksi siihen animaatioon, joka tässä nyt yhdessä on näköjään Islanti, että nämä hahmot puhuu tässä vuorotellen, tai sitten täällä on Bamse kertoo Ruotsista, niin siellä tausta vaihtuu. Ja sitten tässä projektissa kuvataiteosuus tähän animaatioon tuotiin sillä tavalla, että silloin kun oppilaat haki tietoa näistä pohjoismaista, niin he saivat valita sit omasta pohjoismaista haluamansa taiteilijan. Ja sitten siellä taiteilijan tuotannosta jonkun mielenkiintoisen teoksen. Ja sitten taas kuvataiteen ainedidaktiikan näkökulmasta, niin sieltä zoomataan jonkun semmoisen itseään kiinnostavan sitten niin kuin näkökulma siihen työhön, jota sitten itse lähti toteuttamaan. Ja oppilaat valitsivat erilaisia kuvakulmia, mutta tässä nyt on sitten tällainen. Tätä työtä tehtiin yhteistyössä. Niin kuin sanoin, tässä on monenlaisia oppijoita ja opettajia, ja täällä tietenkin sitten viimeisessä kuvassa näkee, kun tarkkaan katsoo, että siellä on tämmöisiä pitempiä ihmisiäkin enemmän. Että meillä oli semmoinen mahtava tilanne, että me saatiin OPE-opiskelijoiden kanssa sitten yhdessä ja monenlaisten asiantuntijoiden kanssa sitten yhdessä työskennellä tässä mokissa ja oppia itse ja auttaa sitten oppilaita tai opiskella oppilaiden kanssa yhdessä. Mutta toki paljon muutakin tehtiin, mutta tämä oli tämä animaatioprojekti ja nyt päästään katsoa yhden ryhmän työtä sitten, että millainen se lopputuotos oli. Tässä tehtäväannossa olisi tietysti voinut enemmän kiinnittää huomiota siihen, että minkälaista tietoa me halutaan oppilaiden tuottavan, mutta itse asiassa tiedonhako ja tiedon esittäminen tehtiin niillä PowerPoint-esityksillä, ja tässä oli pääasiassa sitten ne ohjelmointitaidot. Ja sitten oppilaat saivat käyttää omaa luovuutta ja valintaa näiden hahmojen ja taustojen suhteen. Sitten mennään 9-luokan mediamakkiin. Jes, kiitos. Sitten pääsen vielä tuonne eteenpäin, ettei Bamse lähde pyöriä uudestaan. Jes. Okei, äskeinen esimerkki oli tosiaan normaalikoululta, koska siellä oli niitä opettajaopiskelijoita. Nyt mennään sitten ihan Korkalovaaran koululle. Kävin siellä pitämässä uudet lukutaidot esittelyä syksyllä ja sieltä sitten opettajat nappasivat, että hei, voitaisiko tehdä jotain yhdessä. Ja nämähän on aina niitä parhaita tilaisuuksia, kun se aloite tulee sieltä koululta. Me lähdettiin suunnittelemaan 9-luokan luokanvalvojien kanssa 150 oppilaalle tällaista media-aiheista mokkia. Ja siihen resurssoitiin se annettu 30
tuntia, mikä heillä on koulua viikossa. Ja muistaakseni sitten tukarit tai oppilaskunnan hallitus lähti sitä valmistelemaan. Ja sitten siinä oli tietysti tämä tukarien opettaja ohjaamassa sitä. Ja sitten me pidettiin muutamia palavereja sekä opettajien että näiden oppilaiden kanssa siitä, että minkälaisia asioita tällaisessa voisi sitten ottaa huomioon. Ja että miten voitaisiin myös tietysti heidän toiveita siinä sitten tukea ja toteuttaa. Sisällöllisesti kerron lyhyesti, mitä siinä oli. Siinä kävi sillä tavalla hullusti, että olin koronassa just kun piti olla vierailemassa siellä. Mutta kerron nyt, miten se meni. Tai se on koko ajan käynnissä. Eli se alkoi tällaisella mediapaneelilla, johon kutsuttiin median eri alojen edustajia. Siellä oli mainostoimistosta, oli toimittajia ja sitten oli media-asiantuntijoita. Ja siellä käytiin vähän läpi sitä, että mitä nämä henkilöt tekee työkseen, miten he näkee median. Ja sitten oli tämä oppilaiden joukko, joka sitten ohjasi sitä paneelikeskustelua ja esitti kysymyksiä. Sen jälkeen siellä on pyörinyt tällaisia 3 tunnin mediapajoja, joissa oppilaat tuottaa hyvin monipuolisesti erityyppisiä medioita. Siellä on podcastia, on sanomalehteä ja vähän vaikka ja mitä. Ja sen lisäksi on tavoitteena, että oppilaat tekee tällaiset mediaan liittyvät tutkimukset. Eli, tai ehkä voidaan puhua tutkielmista, joissa sitten pureudutaan enemmän sitten johonkin sellaisen mediaan liittyvän teemaan, joka on heidän elämänsä kannalta ehkä ajankohtainen, joka on tullut ehkä heillä vastaan tai josta heidän olisi hyvä tietää. Ja sekä nämä mediapajojen tuotokset, että nämä tutkielmat on tarkoitus esitellä koko koululle sitten mediapäivässä myöhemmin keväällä. Ja näytän tästä, löytyy tuolta meidän taidot.net-sivustolta, joka tuossa jo aiemminkin esiteltiin, niin tänne, että minkälaisia mediatutkielmia ja mediatutkielmien aiheita nämä ysiluokkalaiset lähtee tutkimaan. Ja täällä on misinformaatiota, on tällaisia kysymyksiä ja sitten keissejä, josta he ehkä voi löytyä jotain rajapintaa omaan elämäänsä. Sitten on puhuttu heidän kanssaan algoritmeista, miten vaikka YouTube tai TikTok muut tuo meille just sellaista sisältöä, mistä me ollaan kiinnostuneita. Tietoturva, digijalanjälki, hakkerit ja sosiaalinen media ja sitten vielä teknologian eettiset ja moraaliset kysymykset on ollut meillä siellä tai on heillä nyt näiden tutkielmien aiheena. Ja siellä sitten nämä luokanvalvojat yhdessä sitten miettii, että miten he voi tukea sitten oppilaita siinä, että he pääsee näissä tutkielmissa eteenpäin. Ja sitten mä oon ollut siinä sitten auttamassa heitä, mutta tämä on kuitenkin pääsääntöisesti he on tämän projektin itse siellä organisoinut. Ja nyt sitten, kun he tekevät tämän projektin, tämä on noin 30 tuntia ja tämä on se opetussuunnitelman ikään kuin määrittämä tämän vuoden monialainen kokonaisuus heillä, niin miten tässä uudet lukutaidot kontekstissa tämä sitten näkyy tavoitteiden osalta. Niin tässä on meidän tällainen vanha osaamispolku luonnos. Me ollaan jo tätä muokattu paljon, mutta se miksi mä itse tykkään tästä edelleen on se, että tässä on ne 3 painopistealuetta yhdelle sivulle tiivistetysti esitetty ja kuitenkaan sillä tavalla, että niitä sisältöjä hirveästi olisi sieltä sitten jouduttu karsimaan, niin jos ajatellaan, että mitä tavoitteita vaikka medialukutaidon osalta yläkoululaisella on, niin lähes kaikkia teemoja vähintään sivutaan tuossa yhdessä monialaisessa oppimiskokonaisuudessa. Ja jos ajatellaan, että
että yläkoululaisilla on vähintään 3 mokkia vuodessa, korjaan sen koko yläkoulu aikana, niin jo tällaisilla hyvin yksinkertaisilla ja selkeillä kokonaisuudella, jossa me osoitetaan aikaa tiettyihin teemoihin, niin pystytään niin kuin hirveä määrä tavoitteita kattamaan ja saadaan niin kuin oppilaat sellaisten teemojen äärelle, jotka heidän elämänsä ja osaamisessa kannalta olisi sitten merkityksellisiä, niin kuin se on tässä kehittämisohjelmassa koettu.